Kattoa pään päälle. Just näin. Näin me vedetään siihen. 20. 168! Vittu, kiitos! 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 Hello YouTube! Hello YouTube! Anna riitä! Hello YouTube! Hello YouTube! Premikkaa sinne! Hello! Hello YouTube! Vittu kun ton välin vedät kiinni ja annat riin, niin tää on niin saatana Hello YouTube. Hyi saatana kun ois vetänyt premikalla kiinni. Ai saatana kun ois antanut riin vielä tohon. Semmonen!